Vihdissä sijaitseva Carlsbergin ravivalmennuskeskus sai uudet omistajat keväällä 2006. Yrittäjäpariskunta Kirsi-Maria ja Kim Sell ovat tehneet hevosten kanssa töitä yli 30 vuoden ajan. Kirsi-Maria ammattivalmentajana ja Kim hevosten liikuntaelimiin erikoistuneena eläinlääkärinä. Carlsbergissä valmennetaan nyt yli 60 ravihevosta. Hevosten tehostettu terveydenhoito on Carlsbergissä keskeinen työtapa perinteisten ravivalmennusmenetelmien rinnalla. Kun hevonen tulee tänne valmennukseen, niin automaattisesti tähän valmennusohjelmaan kuuluu myöskin hevosen terveystarkastus. Se tarkastus käsittää silloin kuukausittaisen tarkastuksen, jossa käydään läpi liikuntaelimet ja myöskin muita asioita, mitkä liittyy siihen hevosen terveyteen. Yhdessä valmentajan kanssa käydään läpi sen hevosen ne kuukauden takaiset asiat. 5-vuotias lämminverinen Ori viettää Vihdissä muutaman kuukauden hoitojaksoa. Oikean takajalan ja vasemman etujalan lihakset alkavat jo kuntoutua rasitusvammojen jäljiltä. Ravivalmennettavan hevosen tehostetussa terveydenhuollossa tällaiset ongelmat pyritään havaitsemaan jo etukäteen ja estämään niiden synty. Ravihevosen valmennuksessa on erittäin tärkeää, että siinä pysyy jatkuvuus. Se jatkuvuus, että koko ajan päästään tekemään juuri sitä itse sitä asiaa, harjoittamaan sitä ravia ja kehittämään sitä kuntoa. Ja ettei siihen tule minkäänlaisia katkoksia siihen ketjuun. Se on ehkä yksi niitä absoluuttisesti tärkeimpiä asioita. Ja nimenomaan nähdään, että yksi osa-alue siinä on tämä terveydenhoito. Ja nimenomaan sitä kautta päästään tähän jatkuvuuteen. Valmennettavan ravihevosen on liikuttava päivittäin pari tuntia esimerkiksi tarhassa tai kävelykoneessa. Varsinainen juoksuvalmennus rataoloissa tapahtui vain 2-3 kertaa viikossa. Carlsbergin tilalla valmentaa Tom Eriksson, yksi Suomen johtavista ammattivalmentajista. Ensin on alkuverryttely 3-5 kilometriä, sitten kovavauhtisempi hiitti tai intervalli ja vauhti siinä on hevosen kunnon ja kehitysvaiheen mukaan ja sen jälkeen vielä 2-3 kilometriä jälkiverryttelyä, jonka jälkeen tallin sisään pesu, venyttely, mahdollisesti hierontaan niin edelleen. Näissä viikoittaisissa harjoituksissa kertyy aika vähän kilometrejä. Miten se riittää hevosen kunnossa pysymiseen? No, hevonen on luonnostaan pakoeläin, luotu juoksemaan. Ja siinä vaiheessa, kun saatu nuori hevonen rakennettu valmiiksi kilpahevoseksi, niin sen jälkeen se kilpailut riittää oikeastaan pitää se kunnossa. Että miten muuta ei tarvitse, sitten täytyy pysyä terveenä ja sillä tavalla sitten eteenpäin. 50 hehtaarin laajuisen ravivalmennustilan pyörittäminen on erittäin suuri haaste, vaikka yrittäjäpariskunnalla on taustanaan monipuolinen työhistoria hevosalalla. Carlsbergin hevostila saa neuvontapalveluja ProAgria Uudenmaan maaseutuyritys Hautomolta. Hankkeessa mukana olevan maaseutuyrityksen toimintaa kehitetään tiiviisti 2-3 vuoden ajan. Yrittäjäpariskunnan on itsellään hyvä ammattitaito tässä hevosten hyvinvoinnissa, hevosten valmennuksessa ja hoidossa. Mutta kun tämä on tilakokonaisuus, niin täällä tarvii miettiä niin ympäristöasioita, investointeja, asiakkuuden hoitoa, ekonomiaa ja tätä pihaa ja ympäristöä kaiken kaikkiaan. Niin siinä me ollaan sekä itse että ProAgria ja muut neuvojat täällä käyneet ja olet yrittäjän apuna niitä asioita pohdittaessa. Mitä toimenpiteitä nyt kevään 2009 aikana tällä tilalla tullaan sitten pohtimaan? No, olemme taas tarkentaneet ekonomia- ja talouspuolen laskelmia. Sitten olemme juuri viime viikolla pidimme palaverin tästä asiakkuuden hoidosta, että hevosten omistajat, heitä täytyy myös palvella. Ja mitkä ne keinot ja tavat on, miten sitä voitaisiin tehdä täällä ja tehostaa, niin sitä juuri pohdimme viime viikolla. Millaisena näet hevostalouden tulevaisuuden Suomessa? Ala on selvästi kasvava. Joka vuosi tilastojen mukaan hevosia tulee Suomeen noin 1000 lisää. Osa on harrastehevosia, osa siirtyy yrityksiin. Uusia yrityksiä on syntynyt 100-200 joka vuosi. Aina on suhdannevaihteluja, mutta ala varmasti kasvaa koko ajan. Ympäristökysymysten huomioiminen kuuluu olennaisena osana nykyaikaisen hevostilan toimintaan.
Uuden hevostarhan alusta esimerkiksi rakennetaan niin, että maapohjan kaato ohjaa hevosen jätöksistä syntyvät ravinteet tarhojen välissä olevaan pienkosteikkoon, jossa ravinteet sitoutuvat kasvillisuuteen. Carlsbergin valmennuskeskuksen ratsukanta tuottaa vuodessa 1000 kuutiota hevosenlantaa. Tila on kehittänyt perinteisestä hevosenlantakompostista kokonaisuuden, joka ei pelkästään kierrätä lantaa, vaan jalostaa siitä erinomaista lannoitetta. Se ratkaisu löytyi siitä, että valitaan oikea kuivike. Se perustana olemme sitten kehittäneet lannan käsittelyketjun, joka tänä päivänä tuottaa lannoitetta, joka on tämmöinen perinteinen turvelantakomposti. Lähtökohta oli se, että meillä on jätettä, josta meidän täytyisi huolehtia. Nyt me saadaankin potentti, orgaaninen, hieno hevospohjainen, hevoskakkapohjainen lannoite. Millaisia tärkeitä vinkkejä haluaisit antaa uusille alan hevosalan yrittäjille? Alkavalle hevosalan yrittäjälle suosittelen, että hänellä täytyy olla selkeä liikeidea, kenelle hän aikoo niitä tuotteita paluja myydä, ketkä ovat hänen asiakkaansa, miten hän aikoo toimia, mitkä tilat puitteet hänellä on, mitkä taloudelliset realiteetit hänellä on sitä toteuttaa ja mitä investointia hän tarvitsee. Ja siitä kun sen laskelman tekee, niin siitä aletaan katsomaan, että onko mahdollisuuksia käynnistää toiminta. Pelkkä rakkaus ja harrastus hevosiin ei siis vielä riitä yritysideaksi? Ei todellakaan, vaan kyllä siinä tarvitaan ennen kaikkea hyvää ideaa ja hyviä edellytyksiä toteuttaa se hanke.